niin, ollaan täällä Alabaman rulettipöydällä ja vieressäni on näyttelijä Jussi Lampi, joka tässä elokuvassa esittää Ruma Ruba Korbelaa. Kerro vähän, minkälainen henkilö Ruba on. No mä oon ajatellut, että se on niinku perusheppu, joka on niinku, että se kattoo niinku aika pitkälle, että mitäs noin pojat tekee hommaa, ja sit se niinku tulee ja tekee. Et se on semmonen niinku Pokemon perusjäärä, joka lähtee sieltä sitten niinku eläkkeelle. Että se on kattonut, että se paikka on siellä, ja sit se vähän niinku koulaa noit nuorempia. Että näin on homma täällä. Se ei ole mikään semmoinen päällepäsmäri missään vaiheessa. Tulee sitten niinku takakautta ja ottaa kaikki onneen. Palauta, sähän oot kasvanut. Älä nyt vii. Mä tarkoitin noit viiksiä. Tarinassahan vähän vihjataan siihen, että Ruba on lääkintävahtimestari, joka on erotettu silmittömän väkivaltaisuuden ja lukuista väärinkäytösten vuoksi. Miten sä tätä ilmennät roolihahmossa? No kyllä se on niin kuin Ruba on valmis toimintaan, mutta se joutuu pikkusen dempaa itseänsä koko ajan, ettei tulisi ne vanhat ajat päälle. Mutta se on varmaan myöskin yksi syy, että minkä takia se on niin kuin ekana heti joka paikassa on se menneisyys. Että sitten jos tarvitaan niin kuin vielä isommasta kättä, niin kyllä se löytyy sen. Eli jos ajatellaan, että kyseessä, jos tämä Lokomon porukka olisi jääkiekko kentällinen, niin mitäs Ruba pelaisi? Ruba olisi varmaan, mutta veikkaan, että se olisi vasen pakki. Viime kädessä. No, tällaisia hahmoja, näähän on yritetty hakea tietysti tunnistettaviksi. Oletko sinä törmännyt tällaisiin Ruban kaltaisiin hahmoihin työpaikoilla tai muualla? No joo, kyllä. Ja sitten niin kuin esimerkiksi tuolla niin kuin fyysisessä työssä, niin kuin asfalttihommissa ja tuollaisissa, niin siellä on aina se, niin kuin se kaveri, joka on pikkusen taka-alalla, mutta kuitenkin vaikuttaa kaikkeen omalla tavallaan. Ensin mennään ulos syömään. Ja sitten kierretään raatiohuonetta vastapäivään ja katsotaan, mitä tapahtuu. Eikä tässä mitään muutakaan voi. Mennään. Sä joudut sairastavauksen vuoksi hyppään tähän rooliin todella nopeasti, ihan muutaman päivän varoitusajalla. Miten se vaikuttaa näyttelijänä työntekoon? No vanha sanotahan kuuluu, että työllä antaa musta täyttää sillä varattua aika. Mutta koska mä olin tämän musikaalin nähnyt ja tiesin tarinan, niin oli jonkunlaiset niin kuin lähtökohdat siihen ja sitten vaan tehdään nopeita ratkaisuja ja jos on aikaa enemmän, niin sitten käytetään aikaa enemmän siihen rakenteluun ja sitten yleensä kuitenkin palataan aina siihen lähtökohtuun, että mikä on se ensivaikutelma. Tämä on tällainen jätkä ja sillä selvä. Sen verran voisitte tulla vastaan, että jättäisitte takit narikkaan. 70-luku meni eikä tule takaisin. Puhe oli, että elinikäinen VIP-kortti ja pukukoodi vapaa.